Tätkö samalla se kuin viimeksi? Epilepsia tulee samalla. En tiedä vielä. Perjantai, heinäkuun toinen retro, perjantai, snessi, kuukausi jatkuu ja Juuso, mikä meillä on peinä? Teenage Mutant Ninja Turtles, nelonen Turtles in time! Teini-ikäiset mutantti ninja kilpikonnat 4 kilpikonnat ajassa. Näin suoraan suomennettuna. Siitä on pitkä aika, kun viimeksi ollaan Turtlesia pelaattu. Donatello! Joo, mut Leonardo! Mut huomme kukaan mun lemppari. Evening news! Ei kiinnosta! Big Apple! 3 AM! Otahan pitää testata näppämmin vähän, että aijaa! Tietäis ehkä, että... Okei, tuosta löy. Tuosta neljä on mulla hyppy. Jep. Mä pitää muuta tarvitse. Mulla on just toisella puolella silleen huonosti. Mut ehkä myös. Mut tää on kyllä lapsuuden semmosia huippupelejä. Vanha kun on hyvä Beaten Mobi. Me itse asiassa ootan, että kun tyttöystäväkin se osti sen Turtles Collectionin. Mä en pitäis kyllä tää Shredder's Revengea pelata joskus. Huiii! Sitä tekee joku erikot. Yhtä aikaa hyppyjä löytin oppi. No mulla ne on just sen 4 ja ympyrä. No, mitä on meidät? Fight! Nice! Fight! Haluan sitä vettä, että tuo sattuu. Ai! Ai! Daimon! Päättää sinun osa termon. Pizza! Heltti on. Äu. Katsotaanhan miten pitkälle nyt päästään. Ah niin toi kuluttaa heltiä ton erikoisen kättä. Näköi. Aa niin se taisi olla joo. Elikkä toi sen on, minä oon puol kuollut sen takia kun minä oon vaan sitä rämpytänyt. Joo ei pieni näköjään liittyy kättä. Turtles! Ai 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 ai! Varottuu. Aa sikuit jo. Ah! Apua! En muista enää mikä tuo on tuo nimi. Sillähän on se sisältö se Krangibur. Mikä se on se? En minä enää muista. Kuolema! Suksilla! Tää kuolema tulee suksilla. Kyllä. Pizza. Ei kun sinä. Pizza time! Pizza time! Bossen tarus! Baxter! Terminator! Ah! Au! Tosi se puoli, niin... Yritän ottaa tämän puolen. No. No. Ai! Au! Die! On muuten aika... täällä kohilla. Sosi. Vini! Jäähei! Kerrankin mä otettiin eka boss. Come on now! Alicat Blues! Onks tää tää... Ei. Down, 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 down. Ai! Apua! Boing, boing. Vannat kuno, tää on kyllä niin... Tää on niinku ehkä Beatemaa peistä, mitä vellailla, niin se kaikki on paras. Broforce. Se ei kyllä... Se on suudemappi enemmän, mutta... Close enough! Ai mikä? Broforce. Niin, no, ei se Beatem mappi kyllä on. Kuten sanoo, shoot'em mappi. Fight. Mitä? La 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 la
mä en pysty liikkumaan. Mek. Eikö no ne? Se olit vaan väärässä puolessa. Eikö tuo vaan randomisti otti tuo, mikä tuo on tuo? Paro kaivo, mutta... EN! Whee! This game is creepy! Au. Au, ai, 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 ai. Toi kun herra, niin hyviä muista, kun... Veljen kanssa joskus hakattiin tätä ei halua. Terkuilla! Terkuilla! Ei pikakka kuulu vanna kun on se. Whee! Whee! Kuole! Excuse me, sir! Whee! Juu. Ai ai! Vielä! Kehtas! Mulla on nolla elämää. Mut jos toinen jatkaa, niin pystyy sieltä eikä paino starttiin. Yep, you do the honor. No en minä tiedä, minä vahingossa joku pommi pitä. Miten tän muuten heitti tän toinen? Se on tarpeeksi lähellä, niin jotenkin sit. Shredderi kun tulee ensimmäisen kertaan, niin se pitää heitellä tota sitä heikkuun. Muutama lyönti ja sitten vaan... Tarpeeksi lähen. Ääh! Erti minusta! En tiedä, onko tuo pohjassa pitää panna nyt tossa tuo reikä. No alaspäin näköjään, jos piti tolle, niin... Mr. Head! Kuole! Tää on helpokos. Ai! Helppo bossi, ai! Aniset! Ah! Käyvä pangoa! Grabians! Grabians! Server-hopper! Aa, niin nyt tulee AR-kikari. Kikari-kivät. Joo. Showtime, boys! Wii. Makkat se yhtä nyt heistä. No, mä pidin yli vaan! Ooso! Pitsä sä! Ei minä tiedä. Wah! Au. Au. Ai ai ai! My toes! My toes! Ah, seekin! Tää tossa sais juu kerran kaikki nuo spessupitsat. No niin, nyt tulee alien sitä. Mä kuolin kohtaisesti. Taas kerran. Yks helaan. Niin täyttä. Bonus pizza. Mä kerrasin 3 nyt. No. No kaikki oli siellä ylhäällä. Oli se tossa välissä. No kun minä sain just saa jalkkani juttu. No niin, postan. No mie kuolen tähän. Pussiin tai. Ai tää on tää. En uskalla tehdä mitään, kun me tiedän, että me kuon. Mulla... Ei toi mitään näppäimä niin hyvin kuin me haluaisin. No minä uhroin. Mulla on sieltä 2 hettiä. Niin! Joo, noin. Oli siinä. Continue starti. Aaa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 a
Että me nyt ensimmäinen Red Dead saa ainakin alas. Ai tässä on useampikin. Että useampikin Shredder. On on. Technodrome! Let's kick sen! Se kikkaili tota animatiikon ohi. Hui! Tuo
tuo pitää sovitella, no niin. Eli sitä tyypin pää ei ole meidän. No näin mä ihan sanoa. Kun ei se aina heittänyt. Erdemmit! Sitä tarvittaisiin Slenderin hommasta. Ulos! No ei se mitään, tehdään sitten vahingossa sitä. Tai sitten minä teen. Mm. On mekin sitä välillä heitellyt, me ei varmaan miten me tein. Ulos! Ulos! Minkäs värinen jalkasotila siihen haluaisit on? Jaa. Kleivin värin. Vaan. Ai! Ai! Ulos! Ulos! Ah! Ah! Pois siitä! Panet kunno Tokka ja Ralfi voi mikä tää on. Ei turpaa vaan, ei tässä mietitä mitään. Kuolin. Noin, se oli siinä. Mistä sinä tommosella otit? Mä tein vaan painamatta nappia painamatta vettä. Aa, se tekee sen itestä, kun on tota vihollinen takana, kun se ei voi rämpötä. Aa, niin siitä se vettä taaksepäin. Me otetaan vähän ylemmän alueen, niin otos se tottaa pian. Mä kyllä oikein oottaa, kun jalka vippuu. Tyssä alkaa olla. Dyn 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 dyn. Hyvä soundtrack. Aha. Mitä? Alright! Dyn dyn. Noni. Free to die. Tonight I dine on turtle soup. Nyt heitellään tohon ikkunan tota. Noin. Oh god. Kato, mekki jossa me on heitellyt jo murma. Kaks. Edestä! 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 Se ei se kuoli, meillä on tämpu. Joo. Ah! En. We did it! Ei me ku selvisi hengissä kahdella. Aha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 h
orb. From which you will never return. Tää on ole. Mikähän? 2 miljardia vuotta taas. Before Christ. Joo, olis tässä. Joo, hakataan tässä tässä samalla voidaan hakata kun jutella, niin tota... Ei joo, ne turpaa. No näköjään! Lämmin vaan yritä ja se on silleen, että aivataan turpaa vaan. Joo, tämmönen oli teidän hakemutaattinin ja... Jaha! Mut se on hyvä, että se on heittänyt kaveri joukkuunsakin tänne. Joo, vaikka klaanin latkaan, mutta... Joo, tämmönen oli Turtles 4 Sessillä. Turtles in Time. Se, sulla oli tää oikein hyvinkin tuttu peli. Se oot pelannut tätä. Joskus läpi. Muistan kyllä nää... Kaikki nää tuon ajan Turtlesit on ollut samanlaisia lähestulukkoon, niin tota ei saa. Ei, mutta enemmähän ne oli jossain vaiheessa se kakkonen ja ykkönen, taas oli tää tasohyppäpeninki. Tai jossain vaiheessa oli vähän muutoksia. En tiedä, en minä muista näitä ihan kaikkia, että mitä täällä on. No, mut kuitenkin. Mutta kuitenkin tässä oli toinen heinäkuun retroperjantai.
meillä SNESillä, niin tota, saa nähdä mitä ensi viikolla keksitään, vaikka keksitäänkö me mitään ylipäätään sekä tässä, niin tota... Älä välä, alla unduo, Jons kiittää! Juu, se kuittaa! Ja mä ensin pärjään tätä retroperjantapessa. Hyvää yöt! Morja! Terves! Oh! Oh! Lyö mua sillä sun kirveellä! Tehen musta! Mistä tässä on? Keimo! Me olen minä painan kaikki mahdollisen näppärin, niin ei. Hävitti. Mielosti. Okei, sitten.